Mitenköhän tällainen nyt toteutettaisiin oikein oppisesti, osaako joku kertoa? Siis kyllähän kaikki tietää, mikä tämä on. Tässä vaan tutkitaan nyt tätä virran kulkua, että saataisiin tietää suurin piirtein, mitä sähköä menee. Mutta toi pitäisi saada nyt toi johto menee tuolta tolleen. Mulla on nyt tää taulu tässä auki. Siinähän on jännitteelliset nämä kiskot. Se ei oikein voi tolleen jäädä, mutta nyt sitä pitää testata. Mutta mikähän se on se laillinen tapa, saatana? Pitäisi päästä siihen johtoon käsiksi, tai se johto pitäisi mennä silleen, että tämä on tässä ja tämä lähetin niin tuota, on sitten oma yksikkönsä. Ja sitten pystyisi noita tuollaisia lisää näitä tällaisia hommaamaan, että pystyy kaikki kulutuksen kattoo hyvinkin tarkkaan. No nyt se toistaiseksi saa olla siinä. Ei kai siihen kukaan nyt saatana ne kieltää työntää toivottavasti. Mut millä tän nyt laillisesti saa? Mistä löytyisi nyt se oikea sähkömies? Toisaalta eihän tää mikään sähköasennus oo. Eihän tää edes kosketa tähän johtoon. Et onks tää edes sähköasennus? Mun mielestä ei. Mutta joo, kyllä on taas tehnyt vaikeeks toi tukes tän elämän saatana.